Vartiovene Röyttä ja sen 4 sisäralusta tunnettiin erittäin luotettavina ja merikelpoisina työjuhtina. R-luokan veneet rakennettiin alun perin rannikkoraivaajiksi, mutta Röyttä palveli pääosan 40-vuotisesta urastaan vartioveneenä. Tämä video keskittyy pääosin vartioveneaikaan, jolloin päätehtävänä oli sukellusveneen torjunta. Se on tehtävä, johon minut on tälle paatille koulutettu. Röyttä siirtyi reserviin 1999 ja päätyi muutaman mutkan kautta siviilikäyttöön risteilyalukseksi. Sain tilaisuuden käydä verestämässä inttimuistoja tällä tutulla paatilla, joten pitihän se täällä lähteä käymään merellä pyörähtämässä. Tämä ei ole mainos tai kaupallinen yhteistyö, mutta Vartiovene 55 tarjosi mahdollisuuden päästä kuvaamaan tätä 60-vuotiaista kaunotarta. Videon kuvauksessa on linkki Heikki Saaren R-luokan esittelyvideoon. Se on vanha, mutta kannattaa käydä katsomassa. Siinä on ainutlaatuisia klippejä, joita ei muualla näe. Sodasta toipuvan Suomen merivoimia alettiin hiljalleen uudelleen rakentamaan 1950-luvun puolivälissä. Tärkein hankinta oli monikäyttöinen miinalaiva Keihässalmi, jonka lisäksi merivoimilla oli huutava tarve myös kevyemmille raivaajille, miinoittajille, vartioveneille ja sukellusveneen torjunta-aluksille. Köyhä maa päätyy tilaamaan uuden yksinkertaisen alusluokan, joka voidaan varustaa kaikkiin näihin tehtäviin ja vähän muuhunkin. R-luokan rannikkoraivaajat olivat ihan kotimaista suunnittelua ja tuotantoa, mutta väkisinkin tulee mieleen, että ne ovat vähintäänkin saaneet merkittäviä vaikutteita saksalaisesta sota-ajan Raumbootista. Jos aluksia rinnakkain vertailee, niin yhtäläisyyksiä ei voi olla huomaamatta. R-luokan veneet valmistuvat 2 erässä. 1957 valmistuvat Pikku R:t, Rihtniemi ja Rymättylä ja 1959 isot R:t, Ruissalo, Raisio ja Röyttä. Pikku R:t palvelivat ensimmäiset 20 vuotta rannikkoraivaajina. Pääosa sota-ajan merimiinoitteista oli jo raivattu aikaisemmin, mutta edelleen joka kesä löytyi vielä kaikenlaisia ajomiinoja ja raivausesteitä. Pari vuotta myöhemmin valmistuneita isoja R:iä paranneltiin käyttökokemusten perusteella. Rakenne vähän kasvoi, alus varustettiin modernilla merenkulkututkalla, moottorit päivitettiin tehokkeampiin ja siipilapapotkurit vaihdettiin säätyvälapaisiin Kameva-potkureihin. Kameva menettää jonkin verran hyötysuhdetta, mutta antaa lisää vääntöä ja etenkin ohjeltavuutta. Kameva oli varsin tyyris, eli kun Ruissalo ajoi Karille 80-luvulla, niin säästösyistä Kamevia ei uusittu, vaan tilalle vaihdettiin Pikku R:ien ropelit. R:t osoittautuvat erinomaisiksi työjuhdiksi. Turun telakka sai 1971 jopa ulkomaan tilauksen valmistaa 3 vartiovenettä Kolumbian rannikkovartiostolle. Ei pöllömpi referenssi myydä aluksia ihan pikkasen Itämerestä poikkeaviin olosuhteisiin. Yleinen sääntö on, että tämän koko luokan sota-alus voi keskittyä vain yhteen päätehtävään. Jos päätehtävänä on miinanraivaus tai sukellusveneen torjunta, niin sitten pintataistelukyvystä ja ilmatorjunnasta on tingitty. R:ien tykistöaseistus on aina ollut lähinnä hätätilanteita varten. Aluksilla ei ole koskaan ollut edes mitään ilmatorjuntatutkaa.
R:t olivat lujatekoisia ja erittäin merikelpoisia aluksia. Matalan profiilin vuoksi ne saivat lempinimen merten mäyräkoirat. Vauhti ei mitenkään päätä huimannut, mutta veneet junnasivat säässä kuin säässä omaa tasasta vauhtiaan. Vartioveneiden operointi oli suhteellisen edullista, joten niillä oltiin paljon ajossa. Itsellekin Saaristomeri tuli Vironlahdelta Uuttoiseen ja Kustaviin tutuksi, kerettiin vielä purjehduskaudella käymään Torniossa ja Karlskronassa. Merenkäynnissä R:t olivat vähiten epämukavia merivoimien aluksia. Matalan profiilin ansiosta keinunta oli ihan siedettävää, toisin kuin vaikka ohjusveneillä, joiden pohjarakennetta on verrattu saippuakoteloon. Kun nuoli moottoritykkiveneestä luovuttiin 90-luvulla, niin nämä vartsarit jäivät viimeisiksi dinosauruksiksi, joita olisi kriisiaikana operoitu reserviläismiehistöllä. Koko viirikön kertausharjoituksissa joka paatilla oli 4 tai 5 kapiaista, loput ressuja. Nykyään sota-alusten tekniikka on mennyt niin monimutkaiseksi, että varusmiehet ja reserviläiset ovat käyneet vähiin. Raisio ja Röyttä varustettiin 1962 ensimmäisen kerran sukellusvedentorjunta-aluksiksi. Etsintälaitteeksi tuli brittiläinen ASDIC 163A kaikumittain. Laitteisto oli suhteellisen moderni ja suunniteltu nimenomaan kevyemmille partioaluksille. Käsittääkseni ASDIC oli ensimmäisiä Suomeen hankittuja aktiivisia kaukomittaan laitteistoja. Aikaisemmin oli operoitu passiivisilla kuunteluvehkeillä. Laitteen mittainosa oli aluksen pohjassa ja sitten sotakeskuksessa oli kuuntelu- ja kaikumittausyksikön hallintalaitteet. Suto-aseistuksena oli perinteiset syvyyspommit ja Squid syvyysraketin heitin. Heitin oli varsinaisesti tarkoitettu valtamerille isommille alukselle, joten vartioveneellä ainoa paikka, mihin se suosiolla mahtui, oli peräkansi, eli laite ampui 90-kiloisia murkuloita oman maston ja ohjaamon yli. Asejärjestelmään oli jopa integroitu jonkinlainen alkeellinen ammunnan hallinta, eli elektromekaaninen kaikumittain osasi laukaista Squidit optimaalisella hetkellä. ASDIC ei ollut ihan parhaimmillaan Suomenlahden olosuhteissa, mutta se oli kuitenkin ihan oikea kaikumittain, jolla ylläpidettiin ja kehitettiin sukellusveneen torjunnassa tarvittavia taitoja. 1970-luvulla loputkin R:t siirrettiin vartioveneiksi ja vuosikymmenen aikana niille suoritettiin mittava elinkaaripäivitys. Osastojakoa ja kansirakennelmia muutettiin ja uudeksi sutolaitteistoksi tuli neuvostoliittolainen MG-11 ja pääaseeksi SRH-1200 syvyysraketin heitin. MG-11 vaati rakenteellisia muutoksia, sillä mittaan laite eli kanta laskettiin aluksen pohjasta parisen metriä alas. SRH-1200 on hyvin venäläinen asejärjestelmä. Mekaanisesti yksinkertainen kapistus, 2 heittimellä ammutaan 5 rakettia per heitin, hieman eri korotuskulmilla, että ne kattavat kohtuullisen ison alueen ja räjähtävät eri syvyyksissä. Heittimessä ei ole mitään sivusäätöjä, eli tähtäminen tapahtuu koko alusta kääntämällä. Syvyyshyökkäyksen ajaksi aluksen ohjaaminen tapahtui Suto-keskuksesta. Suto-raketti painaa noin 75 kiloa, josta räjähteen osuus on 30 kiloa. Raketeissa ei ole mitään ihmeellistä elektroniikkaa, se luottaa silkkaan määrään ja raakaan voimaan. Ammuksen ajoaineena toimii kiinteä rakettipolttoaine, tämä iskee 10 metrin liekit peräpäästä. Kiinteiden sonarien rajoitteena on, että ääni kulkeutuu aika huonosti meriveden lämpökerrosta läpi. Puhutaan niin sanotusta harppauskerroksesta, ja Itämeri on tämän suhteen poikkeuksellisen hankala ympäristö. Ruissalon perätykin tilalle asennettu syvyytettävä Thomson sonar-laitteisto paransi valvontakykyä merkittävästi. Röytällä suoritettiin 90-luvun alussa koeajoja kotimaisella hinattavalla hydrofonilaitteistolla. Sillä ei alkuun ollut edes virallista nimeä, mutta käsittääkseni tunnetaan nykyään nimellä Sonac PTA.
MG11 ja Sonacin prototyyppi olivat mielenkiintoinen parivaljakko. MG11 oli aitoa 60-luvun elektromekaanista neuvostoteknologiaa, pikkuriikkinen putkinäyttö, josta tihrustettiin signaaleja. Tallentimena oli mekaaninen piirturi. Sonac oli jo ihan oikea ATK-ajan tuote. Hinattava hydrofonipötkylän äänet prosessoitiin ja esitettiin graafisena värikuvina isolla screenillä. Laitteet oli tarkoitettu eri tehtäviin. Sonacilla suoritettiin yleistä laajan merialueen valvontaa, MG11 käytettiin, kun päästiin kohteen lähelle. Röytän suurin ansio meripuolustuksessa oli, että sillä kehitettiin sukellusveneen torjunnassa käytettäviä taktiikoita ja testattiin erilaisia järjestelmiä. Raivaajaksi tarkoitettu työjuhta jaksoi hinata kaikissa keleissä mitä ihmeellisempiä sonar-kokeiluja. Kaikki testiajot eivät liittyneet sukellusveneen torjuntaan. Minäkin kerkesin olla mukana testailemassa erilaisia hinattavia syvyytinvehkeitä, lämpökamerakalustoa ja palosammutuslaitteistoa. Röyttä poistettiin aktiivipalveluksesta 1999 ja muutaman mutkan kautta päätyi Helsinkiin risteilykäyttöön. Ulkopuolelta tämä näyttää tutulta. Näkyvin muutos on, että keulatykyn tilalla on poreamme ja miinakeskyjen kohdalla aurinkotuoleja. Ulko-ohjaamo on säilynyt aika ennallaan. Toimintoja on vähän yksinkertaistettu, tutka- ja merenkulku ei ole enää erikseen alaohjaamossa. Alaohjaamo on nykyään lähinnä varastotilana. Täällä sijaitsi varsinainen tutka ja navigointi. Sisäänkäyntiä tänne keulaan on muutettu. Tässä tilassa oli ennen päällystömessi, tuossa oli pieni käytävä, jonka varrella oli muutama päällystöhytti ja WC. Tässä oli kantahuone, eli keskellä oli pylväs, joka laski sen MG11-laitteen kannan alas. Kun alukselle tuli hinattava hydrofonijärjestelmä, niin sen hallintalaite oli tuossa vasemmalla kyljellä. Suihkukopin kohdalla oli sutokeskus. Tuonne on jotenkin mahtunut MG11-laitteisto ja 2-3 ukkoa operoimaan niitä. Sutokoppi oli varma paikka tulla merisairaaksi. Ahdas koppi, huono ilma, tehtävänä kuunnella meren kohinaa ja tihrustaa pieniä putkinäyttöjä. Kannellinen oksennusämpäri oli ihan tarpeellinen lisävaruste. Meidän pursimiehen neuvo oli, että kannattaa juoda 7-upia, se maistuu hyvältä mennen tullen. Tuossa saunan tilalla oli majoitus 4. Ehdottomasti paatin kamalin paikka nukkua merenkäynnissä. Keittiö on säilytetty ihaltavan hienosti alkuperäisessä asussaan. Tuohon voi kuvitella 2 matruusia tiskaamaan ja 2 kokkia laittamaan ruokaa 20 miehelle. Radistilla oli oma koppi, jossa hän asui ja työskenteli 24/7. Konehuone oli monttumenninkäisten valtakuntaa. Jos konemieheltä kyselee yksityiskohtia, niin kertovat kyllä välittömästi, että Röytällä oli kunnolliset MTO-meridieselit eikä mitään rimpuloita. Merenkäynnissä konehuone oli aika raaka työpiste. Suljettu tila, tauoton meteli ja huono ilma aiheutti helposti merensairautta. Täälläkin kannellinen oksennussämpäri oli ihan tarpeellinen lisävaruste. Perämessi eli varusmiesten majoitus oli kovassakin merenkäynnissä ihan siedettävä paikka nukkua. Ensin oli 2 hengen konekoppi, sitten pieni käytävä, jonka varrella on WC ja suihkutila, ja perällä 8 hengen majoitus ja 1 pöytä. Tämä oli tosiaan 10 miehen majoitus, ruokailu ja sosiaalitila. Merellä ahtaus ei haitannut, mutta laiturissa ollessa tuli oltua ulkona niin paljon kuin mahdollista. Olihan tämä itselle erikoinen kokemus, kun oma palveluspaikka on muutettu siviilikäyttöön. Erittäin hienoa, että tämä työjuhta on kunnossa ja edelleen ajossa. Suosittelen näitä risteilyjä lämpimästi.